Boys jälleen kenttää lanaamaan. Club Alipuan on tällainen legendaarinen turkulainen alan yritys, alan paari. Siellä näitä jällanaa tyttöjä on nähtävissä. Siellä näitä jälleen illasta toiseen kovalla tasolla suorittavia. Hyvä jalka. Oho. Tällä kertaa se jää sitten se sekunti piippuun. Timi Lahtinen, erittäin hyvä taklaus Lahtiseen. Kristian Tuohilammelta näin ja nyt vedetään Tuohilampi kovaa pleksin paskeksi. Ja sitten Keinänen vetää, nyt lähti. Se on niin hyvää päivää, se on se Muuli Oosteeni jälleen. Nyt se on Tuohilampi äänpinnassa. Menännyt sitä sitten Keinänen sen verran, ettei tämä reppana enää ikinä tuo itseään tähän sarjaan. Tämä suurin mahdollinen reppana ajaa nyt vanhan joukkuetoverinsa selästä laitaan. Onko tämä nyt Mikke Osteen sitä, mitä sinä haluat jääkiekkokatsojille esittää? Voi. Nämä on niitä tilanteita, mitä kukaan meistä ei ikinä missään nimessä haluaisi jääkiekkopelissä nähdä. Ai kun vetää Rautajoki ja sitten lähdetään. Tiputa ne rukkaset nyt, poika. Tämä pitää selvittää. Virkki menee sinne saman tien. Rautajoki lentää pesulle. Se on päivänselvä asia. Jollei tuosta lennä Rautajoki pihalle, niin sitten ei lennä mistään. Mutta mikä siinä on, kun ne rukkaset ei putoa? Rautajoki pesulle. Kuolevan arkkitehti lähtee suihkuun. Juutilainen hakee, pääseekö polkaisemaan läpi? Ai mikä niitti! Markus Laine, hyvät naiset ja herrat, siinä puhuu kokemus. Jan Mikael Juutilainen on kuin paskanen tiskirätti tässä tilanteessa, kun Markus Laine niittää. Ja jos itse olisin Juutilainen, menisin pukukoppiin, lopettaisin jääkiekon ja toivoisin, ettei kukaan tunnista minua kadulla. Kyllähän tässä sinä niin pahasti vietin. Sami Blomqvist ampumaan. Blomqvist on kova maalintekijä. Miehellä on 4 maalia playoffeissa kasassa. Tuleeko tästä sitten 5? Mitä tekee espoolaislähtöinen Blomqvist? Ai. Mitä tekee tällä hetkellä isä Timo televisiovastaanottimen ääressä? Mietti, että voi Sami, enkö pikkupojasta asti ole sinulle opettanut, että älä ammu rankkareista takaikkunaan. Tästä saadaankin sitten jälleen peli. Näin tästä saadaan sitten jälleen peli. Veto lähtee todella nopealla liikkeellä, mutta se ei kovaa lähde, mutta sen verran yllättävästi. Eetu Elo saa kiekon teipeistään liikkeelle, että Kristian Järvisen sakset aukeaa toistamiseen saman miehen toimesta. Tiedä sitten miten kovaa ei on Eetu Elo siviilissä saksia aukomaan, mutta tänään ainakin saa tavaraa jalkojen väliin syötetty. Umahan tekee maalin. Ampuu ranteella kilpi alas. Ai jaha! Uma, terve! Mikä poikaa vaivaa? Mä olen ennenkin pyytänyt. Jos joku tietää mitä Muro ja Andre Hakulinen on kesällä syönyt, niin toimittakaa niitä samoja tänne selostuskoppiin. Uitto käynnistää Robert Nyholm. Nyt vetää sitä Rautajoki Uitonen, ei tästä voi taas lentää. Kyynärpää taklauksista Rautajoki. Nyt menee Rautsi sitten antamaan siinä vähän isompaa soppakauhaa tähän väliin. Uitto ja Rautajoki halailevat siellä edelleen toisiaan. Ja sytyn erittäin paljon. Tätä tämän pelin pitääkin olla. Joo, tästä ei varmasti tule tunnet puuttumaan. Että ollaan nyt 12 minuuttia pelattu ja pari isoa taklausta. Kuhan nyt tosta ei vaan lennä Rautajoki pihalle. En usko. Noin siinä käy Antti Uitto, 176-senttinen pelaaja. Palonen sinne menee ainakin. Niin sinne menee Rautajoki, siellä on nyt kuolema arkkitehti ja kuolema adjutantti kumpainenkin.